Moritz war eigentlich ein sehr guter Autor da. Das will ich mir bloß eigentlich in der Folge ist, ja. Ich bin nicht gut, wenn er was war. Mal sehen. Dann mal sehen. Eli, aika moni tykkäsi tästä viime videossa, joten mä ajattelin, että voisi katsoa vähän lisää. Joten tässä sitten ollaan taas. Eilen en pystynyt kuvaamaan tätä. Ja se oli johtu siitä, koska tämän pelin joku serverit oli alhaalla koko päivän. Ja näin silloin, kun mä testasin aamulla ja joskus päivällä, niin se oli aina vaan. Ei pystynyt pelata, joten sen takia mä en kuvannut eilen. Joten nyt lähtee. Katsotaan, miten tämä menee. Nyt alkaa tämä. Joo, tämä on se kenttä, mitä mä oon pelannut joskus. Tämmönen, tai pelannut siis joskus. Mä oon pelannut tämän muutaman kerran itsekseen tänään aamulla. Niin tässä on kaikki semmosia pallo, jalkapallopelejäkin myös. Jossa niinku puolittuu oikeastaan koko peli, se kuka hävii. Eli se on aika hyvä. Nyt tässä alussa on aina tämmösiä. Aika siinä lopussa on aika paljon tämmöisiä tiimipelejä. Että siinä niinku helposti lähtee pois pelaa jo siinä lopussa. Apua, mennään. Mut, joo. On se on aika helppoa nää pyörivät laatat. Hyi, heti kun sanoin, niin mä olisin kuolla. Ai, melkein. Ja hyppyä vaan. Ja vaikka tosta tippuisin pois päästä tuolta alhaalta, toi nopeampi kautta menet tuolta ylhäältä. Mutta mennään seuraavaan. Okei, tää on. Nyt mä taas unohdin ton. Eilen mä myöskin unohdin, tai siis viime videossa mä unohdin taas ton. Unohdin noi, että tossa pitää hypätä. Ja nää. Pitääkö siinä hypätä vai ei? Mutta nyt päästi. Ai, se tuli pallo eteen. Nyt pitää vaan juosta ja väistellä pallo, ettei kaadu. Ai. Ja. Pääsin eteenpäin. Ainakin tän ekan qualified jutun läpi. Tällä on ongelmia. Joo, tää ei päässyt läpi. Aika surullista. Mut joo, aika moni tykkäs tästä ja mä ajattelin, että vois kuvata tää lisää. Kuinka se on kyllä hauska peli. Pelata. Montako se lähti pois? 44 on jäljellä. Tässä on tää, joo, tässä on nää liikkuvat alustat, mitä pitää väistellä. Selvä. Eli näitä pitäisi vaan juosta näitä eri liikkuvien kohtien läpi, ettei tipu alas. Ja 18 voi eliminoi. 18 voi kuolla tähän, niin sit se loppuu. Okei. Tää on kyllä sinänsä aika helppo. Onko tää helppo? Ei. Ei tää kyllä niin helppo oikeesti, kun tää on niin paljon ärsyttäviä tyyppejä tässä, kun pitää tyniä. Nää tyniä kaikki. Onko tiellä? Ja tässä pitää vaan niinku juosta. Ei. Koko ajan eri paikkoihin menisi kaatu tossa, niin menisin hävitä. Ei mitään, nostan tässä nopeasti. Tässä on härrä tai jotain. Ai. Mä juoksen. Enää 4 pystyy, tai kolme pystyy enää kuolla, niin sitten voitetaan tai se päästään seuraavaan roundiin. Ei. Mä hyppän just sen väliin. Ei. No, mä nyt hävisin tää. Ei se mitään. Mä en varma, että niinku, onks tää ihan uusi peli vai onks tää vaan niinku PS Plusalle tullut kaikki aika jotenkin pelattava. Onks tää ihan uusi peli, että on vaan tullut heti suoraan PS Plusalle. Mä en ole varma. Mun mielestä se on, kun mä annan, että kaikki on just niinku 18 tuntia sitten, kun se, kun se on tullut se, PS Plusat on tullut, niin heti tuli noista kaikki striimejä videoita, mitä mä oon nähnyt. Että ei ole mitään joku vanhempi. Mä en ole varma, onko tää niinku vaan ihan uusi peli. Missä vaan tuli heti pois pussa. En tiedä, varmaan. Hei, mä pääsen läpi. Hän ei juoksi, se ennen kuin toi liiskautu. Sitten seuraava tulee muun kaaren hommeli, että pitää vaan juosta. Ai. Mä sen tippua. Sitten voi juokse. Pääsin läpi. Yes. Sitten seuraavaa, katsotaan. Pistin vähän noita ääni hiljemmalle, koska mä huomasin, että viime videossa oli vähän äänet kovalla ja mun ääni ei kuulu niin hyvin, niin Mene nyt. Yes. Niin äänet ei kuulu niin hyvin mulla siis, että se on ihan kovat äänet tuossa pelissä. Niin sen takia mä otan vähän hiljemmalla joku 50 vai 60 pallolla, niin kaikki ne masteri ja musiikit ja kaikki efektit muut. Että kuuluu vähän paremmin mun ääni, koska nämä mun kuulokkeet, mitkä on parhaimmat tässä äänenlaatu. Niin, tai äänenlaatu on ihan ok, mutta äänen
kovuus ei ole niin hyvä. Niin mä ajattelin, että voitais tässä vähilimmalle kuuluu paremmin ääni. Okei, okay, tässä on taas tää liikkuvat laatat. Ja pitää mennä eteenpäin. No, okay. Eikö tässä ollut myös se loppukohta, mikä oli järjestävä se, että missä mä menisin tippuun? Joo. Sitten pitää muistaa nyt, että en tipu, vaan hyppään. Eli 31 pääsee nyt seuraavaan kenttään. Tai seuraavaan roundiin. Mutta kautta. Mulla on tehdä ensimmäisiä... Joku toi vetää tosta. Kurannut tyyppi vaan vetää. Tää on niinku tosi helppois, kun mä sanon, että mä kaadun. Mäi! Mitä tossa tapahtuu? Ei kansi juosta niinku väärään suuntaan. Tai niinku tota vasta liikkuvalla, se on hitaampi. Silloin, okei, okay, tässä on tää liikkuvat pallot. Me pitäis mennä. Tästä ei vielä tuu palloja. Ai, sieltä tulee just pallo. Ja tuolta. Ja tuolta. Ja tuolta. Mitä me teemme, mitä me teemme? Tää jää vaan tähän. Pitää päästä ylös. Yes. Sitten taas nää liikkuvat laatat vähän pelottavimmassa korkeuksessa. Ja kaadutaan tietenkin. Hypätään ja hypätään ja sitten viimeisenä hypätään. On tosi tämmönen hauska peli. Ei se niinku kahdesta mitään järkeä. Mutta hauska vaan nyt muistin. Muistin hypätä. Ei tapahtu samalla lailla kuin äsken. Meinsin kyllä unohtaa se. Ei. Oho, makasisi. Juksi. Päästiin seuraavaan roundiin. Hyvä. Niin katsotaan montako jää jäljelle. 31 jää jäljelle. Ja päästään seuraavaan roundiin. Tuleeko nyt siellä jotain semmosia timpeli-juttuja? No aika hauskaa. Katsotaanpas, mikä tulee seuraavaksi mappina. Tätä mä en ole muuten vetänyt koskaan. Eli tätä, tää on ihan uusi. Jotain tämmösiä liikkuvia hedelmiä pitää väistää tai jotain. En mä tainnut. Mut en ole koskaan muuten vetänyt tätä. Eli ihan uusi mappi. Aika tämmönen sekasortonen. Mitä? Marjoja. Minä ostan tämmöstä niinku... Ai, banaani tuli. Banaani, ei. Okei, tää on vaikee. Tässä oikeesti nää tulee aika nopeasti. Toi banaani niinku hittas mua ja... tuli lähellä. Okei, tää on vähän sekavaa. Ai. Sopi mango ja banaani ja kaikki hedelmät pitää. Ai. Tosi saa kaatua, koska muuten se on kaadu, niin se menee tuonne tippuu. Mitä kaksi on päässyt maaliin? Mitä? Ei. Come on. Luoksen nyt. Ei. Okei, toi oli järkevä. Ei ollut järkevää. Tässä on niinku... Tyypit tulee eteen. Nyt juoksi. Ja neljä. Jes. Tuli lähellä. Tuli kun aika... Tää oli tosi vaikee tää edellä rataa juttu. Tää oli uusi ja vaikee myös. No en kyllä ihmettele, että on enää niinku monta jäljellä tän jälkeen. 18 enää jäljellä. On joo, meillä on jalkapalloa. Fall ball. Eli meitä vetää toisin maaliin vaan kaksi eri tiimiä. Ja kuka saa enemmän maaleja, niin voittaa tän. Aika selkeä. Mä vedin tätä just tänä aamuna. Ennen kuin mä aloitin, mä haluaisin katsoa, onko nää serverit vielä auki. Mutta nyt oli onneksi. Tosiaan nyt voitetaan tää viimeksi, mä en voittanut. Joten joo, tää on tässä vähän loppupuoliskolla nää jalkapallo, tai tää jalkapallo oli ainakin viimeksi. Eli mulla on kultainen tiimi ja noin sinisiä, mitä keltaisia ikinä ollenkaan, niin me ei pitäisi saada niitten maaliin, vaan toi sininen, toi pallo siis. Sinisten puolelle vaan pallo. Saako nyt, mä olen pallot, tässä on kaksi palloa. Meillä on molemmat pallot niiden puolella, eli se on hyvä juttu, että meillä on mahdollisuus saada maali. Tää on vaikee. Meitä käytetään neljä aika paljon hyödyksi. Tätä niinku syöksyä vai mikä onkaan. Moi! Ei se ole kyllä kauheasti liikuttanut. No, tää on aika vaikeeta, kun tässä on niin paljon ihmisiä. Niin, ja koko ajan täällä. Hei, nyt se on aika maalilla. Maali. Yes! Eka maali. Saatiin. Ne on tosi isoja palloja, kuten huomaatte. Aika pikkuista meidän maaliin, kiitos. Mikä pois? Mene nyt pois. Pallo pois, menenkään niiden puolelle. Eli tässä on tosiaan puolitoista minuuttia aikaa saada niin muuta maalia kuin mahdollista. Enemmän kuin vastustajan tiimi.
Ja se tänään, mitä mä palasin tätä peliä, niin se mun jalkapallomatsi meni 7-0 niille. Se oli aika dominointia niiltä. Okei, meillä on niinku... Ei, suletkaa. Ei, juu, miten se meni läheltä. Syöksy vaan. Ei, älkää menkö, hei mene, elää, me pallo mene. Kaikki vaan hirveä kasassa on, vaan kaikki tönimään toisiaan. Okei, tuolla on muutama tyyppi. Puoli minuuttia aikaa saada joko... Ei, kato, yksi ainakin. Ui, molemmat meni 3-0. Nyt on hyvä tilanne. 3-0 ja puoli minuuttia enää aikaa pelata. Tai 3 minuuttia. Puoli minuuttia niiden pitää... Puolessa minuutissa niiden pitää... Tai oikeastaan nyt enää 15 sekunnissa niiden pitää saada 3 maalia tai enemmän. Ne voittaa. Mutta nyt tämä huono tai itse kannalta. Meitä vaan puolustella nyt sen 10 sekuntia vielä. Puolustakaa. Hyvä. Näyttää hyvältä. Jaa, jes, 4-0 voitto helposti. Qualified! Hyvä. En ole muuten koskaan päässyt näin pitkälle. Tää on ihan uusi ennätys. Montako näin jää jäljelle? Koko sininen tiimi lähtee pois, eli se on enää 90. Nyt on vähän liipeenä. Alle 10. Katsotaanpa, mikä seuraava mappi on. En ole voittanut koskaan tätä. Tää on siis uusi mappi. Fall Mountain. Okei. Ja se, kuka pääsee tonne ekana, niin voittaa kokonaan tämän kite. Ei tässä tullutkaan sitä tiputushommelia. Ei ole varmaan ekana aina sitten. Eli kuka on ekana siellä, niin voittaa. Aika simppeli. Simppeliä. Tuo on kaikkea niinku palloja ja kaikkea. Tuossa on niinku... Tää on tämmönen final challenge. Ai, au. Ei tässä kyllä jokainen ihminen pääse helposti, kun täällä on niin paljon tämmöisiä liikkuvia palloja, jotka tulee niin kovalla voimalla, että Mitä liikkuvia moukareita täällä on? Mitä täällä tapahtuu? Ai. Tosiaan, tää oli ihan... Aika monet tosiaan tykkäsi tästä Fall Guysista. Itsekin tykkään tästä tosi paljon, tää on tosi hauska. Ei, mä olisin just päässä, mä olin toka vika. Tai toka eka. Tai tokana. Mä olin tokana. No, X-Black Hacks X-Hunter voitti. Mä olin lähellä. Mä olin täällä eka kerta, kun mä olin tässä finaalissa. Ihan hyvä. Ei mennyt huonoiten, mutta kyllä tää ihan hyvin meni. Ihan ok. Mennään pelaamaan yksi matsi vielä. Luulisin näin, että se olisi ihan hyvä. Että tässä tuli ukohan hyvin minuutin video. Joo, mennään seuraavaan. Tai riippuu tietenkin, jos tämä kestää tosi vähän, niin kuitenkin lopetaa. Tämä on viimeinen matsi tänään. Pistäkää alas kommenttiin, haluatko te lisää tätä vielä? Koska mä ihan halusin tehdä, mä kyllä varmaan teen kyllä tätä vielä lisää. Pit on vähän uusia, koska mä en ole päässyt niin monta kertaa niin pitkälle, paitsi äsken pääsin. Ja siinä on kaikki uusia. Ainakin se mango juttu ja se ihan pika se finaali. Ja niin. Ylempästä päästä jotenkin heti tipuin. Ekalla hypyllä pääsin heti tipuin. Mutta tää on tosi niinku... Tää alku on tosi tämmöstä sekasortosta, koska no, täällä on niin paljon tyyppejä. Täällä on se 60 pelaajaa ja kaikki vaan juoksee seiniä päin ja kaikkea päin. Kattokaa nyt, mä en päässyt yhtään eteenpäin. Mä liikahdin taaksepäin, että tuhansien tyyppien takia. Ai, oli muuten lähellä. Mä menisin mennä tuonne alas. Koska jos tuonne alas menee, niin se aloittaa alusta. Ei pääse läpi. Hyvä. Kerran kun mä venin tuon, niin mun kesti tosikaan monta kertaa, että mä pääsin tosta läpi. En nyt tiedä miksi. Ja me päästiin helposti. Me oltiin 6. Tää oli ihan helppo. 40 jäi enää jäljelle. On seuraava mappi. Katsotaanpa. Ei seuraava. Team Tailtag. Tää on joku uusi tiimipeli kai? Mä uskon, että tää on joku tiimipelipeli. Tiimipelipeli? Onks tiimipelipeli vai tiimipeli? Oikein se on tiimipeli. Toi tiimipelipeli kuulosti aika tyhmältä. Eli mitä tästä pelataan? Ja missä silloin meillä on hännät? Mitä mä teen? Keep your tail. Niitä pitää saada meitä. Kello häntä. Okei. Okay. Tää on tika outo.
Kaikilla on viis, kaikilla tiimi, kaikilla on kai oma. Ei kun ei kaikilla, ei! Kaikilla ei oo. Mm. Se on aika tyhmää. Aika moni, muutamalla on, muutamalla ei. Eli me pitää varastaa vaan noiden toiseen, tai muiden tiimiläisten, tai muiden tiimien noita häntiä. Mitä muuta tehdä oikein? Me pupan R2. Okay. Hei, se varasti heti kun mä sain te. Hei, vihreä tule tänne! Vihreä! Heti varasti kun mä niinku... Heti kun mä sain sen, niin varastettiin se pois. Nyt sinä tule tänne, punainen. Punainen, tule tänne! Meillä on tässä 6 häntää meidän tiimillä. Peppa, paino R2. Ota sulta. Kiitos. Mulla on häntä. Aa, kaikki ottaa mua. Menkää pois. Okei. Huomenna varmaan, on varmaan, jos mä teen Fall Guysia lisää, niin mä teen sit, huomenna tulee vielä uutta Fall Guysia, mutta mä teen joskin vähän sitä uutta Minecraft-videota myös. Mutta en tiedä, mitä mä vielä teen. Punaisilla on vähiten, eli se on kai sille, että 3 pääsee jatkoon, ja se kyllä on vähiten, niin sit se putoo. Tai ne kaikki pelaat putoo siihen tiimistä. Mä oon tässä sinisiä, meillä on 5, koska siis on punaisella huutomerkki, mä veikkaan, että se on silleen, että vaan yksi tippuu, yksi tiimi tippuu pois. Keltainen, tule tänne! Keltainen! Tää on joku, tää on vähän samanlaista peliä kuin joskus joskin koulussa pelataan joskus tämmösiä häntä, hännen varastamispelejä ainakin joskus. Eliminated, hä? Mitä? Aha, mehän eliminatettiin. No voi. Me tiputtiin. No, ei se mitään. Päästään lopettamaan tämä video tähän. Eli kiitos, kun teidän videon painaa tykkää, sitä kommentoida ja muuten nähdään seuraavien parissa. Moikka, moi!